Oikein hyvää iltaa kaikki ihmiset. Tänään on toinen päivä marraskuuta, torstai, vuonna 2023, ja tässä tulee Apadoc. Mä olen tiennyt nimen Paolo Giordano. Olen tiennyt, että kyseessä on italialainen menestyskirjailija. Mitään muuta hänestä en ole tiennytkään. Yhytin hänet uutisista viime ajoilta. Häneltä tulee uusi kirja. Hän pääsi maailmanmenestykseen jo 15 vuotta sitten nuorena 25-vuotiaana kirjallaan Alkulukujen yksinäisyys. Paolo Giordano on myös ydinfyysikko, väitellyt tohtoriksi jo vuonna 2010, eli muutama vuosi tuon hänen menestyskirjansa ilmestymisen jälkeen. Nyt häneltä on tulossa tai tullut uusi kirja. Mutta se, minkä takia tämän asian otin esille, johtuu siitä, että Paolo Giordano esittää samanlaisia ajatuksia kuin itsellä on ollut. Olen saanut ne ulos suustani vähän eri muodossa. Olen puhunut siitä tunnetusta kliseenomaisesta tokaisusta, että jokainen sukupolvi kaipaa sotansa. Mutta nyt Paolo Giordanon mukaan ihmiskunta on käännekohdassa, rankassa käännekohdassa. Hän sanoo, että jo suuri osa tästä sukupolvesta, joka täällä elää, on kadottanut suoran yhteyden 1900-luvun hirmutekoihin. Hän viittaa fasismiin Italiassa, natsismiin Saksassa, stalinismiin Neuvostoliitossa. Tuo aika sodan jälkeen, siis 1945 päättyneen maailmansodan jälkeen, on kannatellut jossain määrin Eurooppaa suurelta yhteenotolta, mutta nyt Paolo Giordano on hyvin pessimistinen siitä, mitä nyt tulee maailmassa tapahtumaan. Hänen mukaansa ihmisen kollektiivinen muisti on hyvin lyhyt, vaikkakin näissä sodan asioissa ehkä kuitenkin pitempi kuin esimerkiksi ympäristöasioissa. Tästä on jänniä esimerkkiä. Tällä hetkellä äärioikeisto valtaa alaa Saksassa, joka on ollut ehkä suurin sodan negatiivisten asioiden vaalija. Siellä on kielletty paljon natsismiin liittyvää. Siellä on oltu suhteellisen avoimia maahanmuutolle, ylipäätään ulkomaalaisille. Nyt tuo on poliittisessa paineessa Saksassakin muuttumassa. Saksa joutunee tekemään rajoituksia muun muassa maahanmuuttoon, ja kyseessä on selkeä paine oikealta. Samoin maailmassa on antisemitismi kasvussa, juutalaisvastaisuus, siihen on toki monia syitä. Paolo Giordano heräsi tehdessään viimeistä teostaan siihen, kun hän teki haastatteluja Nagasakin ja Hiroshiman viimeisistä hengissä olevista uhreista ja tutki
ydinpommin vaikutuksia, kun siinä samalla kirjoitustyön ohella tuli Venäjältä varoitus mahdollisuudesta käyttää muun muassa taktisia ydinaseita. Se oli hänelle jonkunlainen herätys. Hyvät ihmiset, me emme tiedäkään, kuinka vakavia aikoja me tällä hetkellä enää elämme. Tosiaan itse olen aina sanonut, toistetaan se taas kerran, että jokainen sukupolvi sotansa kaipaa, ja nyt näyttää siltä, että militarismi, varustautuminen ja kaikki se on voimakkaasti tällä hetkellä lisääntymässä. Se ei voi olla jälkiä jättämättä maailmaan, ja se on jo jättänyt, mutta mikä tuon tien päässä on, Paolo Giordanon mukaan siellä on uusi sota ja mahdollinen lopullinen tuho. Tämä on niin vakava asia, että tätä ei ymmärretäkään. Itselle, joka olen asian kanssa viimeiset 50 vuotta ollut jossain määrin sinut, on noussut minullakin pinnalle. Ihmettelen nuoremman polven poliitikkoja Euroopassa. Heille vankka varustautuminen sotaan on täysin normaalia, luonnollista ja jopa välttämätöntä. Tarkoitan siis kaikissa maissa eri puolilla. Aina kautta historian varustautumisen päässä on ollut sota. Hyvät ihmiset, se on meidän ymmärrettävä. Ja kun sen ymmärrämme, voimme asialle myös yrittää jotain tehdä. Kiitos, että katselitte.